Yeah, sama juttu. Tää on ihan paska tää yksi. Tää toka kertaa laskeutuu, se on ihan rikki tossa. Ahaa! Toinen downi, hihi. Vittu ku hyvä. Onpa hauskaa. Päivystät sä siellä vai mitä sä duunaat? Mä oon täkäsin se äijä. Okei. Okay. Mä oon täällä downailu vähän jengiä. Mä en saa vaan tiedä. Hengis vai? Mulla ei oo plattaa enää, hyvä. Tappo. Toinen kaveri on se jo sisällä varmaan, se lähti niinku leitit huonolla. Mulla on 7. Edelleen tähtäilee sieltä. Joo, joku paska heitti paskaa. Uusi downi sinne. Päivystä sinä. No siinä. Oi vittu, mä tein vähän temppuni. Oh, tänne tuli. Joo. Mä tuun täydentää. Mulla on UAV vielä. Mä heitän sulle tossa selfie. 3 tiimiä, 4 playeria, 2 on alhaalla ainakin. 21 UAV. Ei, ne on alhaalla. Tos. Tulee. Hitto. Se on siinä. Se on edelleen siinä. Heittelen nadeita jotain. Kyllä makee. Onks koira varas tulla mukana? Ei. Se löysi nää vaivet. Ei kun härsy, niin saat lähes viikin. 4. Meni. Ai niin.